Kuinka paljon haluat vähentää vai oletko päättänyt lopettaa juomisen kokonaan? Tiedätkö, kuinka paljon oikeastaan juot tällä hetkellä? On tärkeää, että kirjaat muistiin juomasi alkoholiannokset. Juomapäiväkirja auttaa sinua arvioimaan, miten edistyt tavoitteissasi. Oppaassa on kuvattu tarkasti, miten eri suuruiset alkoholiannokset kerralla juotuna vaikuttavat. Raju kerta juominen ja viikon aikana vähitellen kertyvät alkoholiannokset on tärkeää tiedostaa, koska alkoholihaitat lisääntyvät, kun juodut annosmäärät kasvavat. Emme suosittele alkoholia ollenkaan lapsille ja raskaana oleville naisille. Nuoret aikuiset, ikäihmiset, sairaat ja lääkitystä käyttävät henkilöt ovat erityisen herkkiä alkoholin vaikutuksille. Naiset ovat ilmeisesti jonkin verran herkempiä saamaan alkoholin aiheuttamia elinvaurioita kuin miehet. Iän myötä alkoholin sieto heikkenee. Yli 65-vuotiailla alkoholin käytön riskirajat ovat paljon matalammat kuin terveellä 70 kiloa painavalla työikäisellä. Ikäihmisille ei suositella yli 7 alkoholiannosta viikossa. Nämä asiat on syytä pitää mielessä, kun oppaassa esitettyä annosmääriä soveltaa itselleen.